Mä olin ajatellut, että mä sanon teille tähän aamun avaukseksi jotain viisasta tiedon valtavirroista ja marginaaleista, mutta nyt näyttää siltä, että mulla on niin paljon tätä käytännön kerrottavaa, että en mä ehdi lausumaan yhtään mitään fiksua. Mun nimi on Elina Pekkarinen ja mä oon tutkijatohtorina nuorisotutkimusverkostosta, josta eilen oli puhetta sen strategiasuunnitelman yhteydessä. Sen lisäksi mä oon ton lapsuuden tutkimuksen seuran puheenjohtaja ja valtion koulukotien johtokunnassa. Tällä hetkellä teen tutkimusta koulukodista aikuistuneiden nuorten haastattelujen pohjalta ja sen lisäksi mulla on pari kaupunkia, joiden huostaanottoasiakirja-aineistot mulla on käytössäni. Mutta tänään mä en puhu suinkaan itsestäni vasta kuin sitten tuolla työryhmässä, jossa esittelen tämän haastatteluaineiston alustavia tuloksia, vaan sen sijaan mulla on suuri ilo ja kunnia esitellä teille tämän päivän puhujat. Ensimmäisenä meillä on tutkimusprofessori Sakari Hänninen, joka on jo pidemmän aikaa tutkinut aiheita sivuten erityisesti sosiaalipolitiikkaa, mutta sitten myös niin kuin vallan ja hallinnan kysymyksiä. Ja Sakari puhuu meille tänään otsikolla, mun pitää luntata, lastensuojelun toinen tieto. Ja sen jälkeen meillä on paneelikeskustelu, jossa on koulukotien työntekijät Tanja Saabel ja Katja Siira, ja sitten selviytyjätiimin kokemusasiantuntija Helena Inkinen, kehittämispäällikkö Johanna Barkman, ja sitten valtion koulukotien kokemuksista voimaa ryhmän jäseniä. Mutta heidät esitellään tarkemmin sitten tauolla. Nyt on sitten nämä käytännön asiat, mistä lupasin kertoa. Eli THL Väen, jolta voi pyytää apua ja opastusta, tuntee vihreistä avainnauhoista. Ja naulakoiden vieressä on lukollisia kaappeja, johon voi arvotavarat jättää. Kaapeissa on myös pistokkeita, jos pitää ladata joku kone. Ja täällä on nyt toivottu, että te antaisitte palautetta tällaisille keltaisille lapuille, jotka voi liimata flappitauluun tuolla aulassa. Tai jos haluaa, että palaute on anonyymiä, että sitä ei muut näe, niin siellä on myös laatikko, johon sitä palautetta voi jättää. Niin mä laitan nämä nyt kiertämään, en kuitenkaan anna näitä Sakari Hänniselle, joka tulee nyt puhumaan, vaan annan sieltä liikkeelle. Mä voin ottaa ne loput vaikka tonne päin. Noin. Ja Sakari, ole hyvä. Täällä pitäisi olla jonkun auttamassa, jos on PowerPointteja. Niin. Ei ole PowerPointteja. No hyvä.